No Jukka tässä taas, terve vaan, ja tänään meillä olisikin tarkoituksena sitten vähän katsoa tuota pitsiä. Eli viimeksi me katsottiin chippiä, eli nopeasti tuossa vähän kerrataan, eli se oli tällä hartia kolmiolla, eli ne muodostaa Y:n, ja niillä tehdään sitten liike. Pitsissä tulee nyt sitten ranteet hiukan mukaan, eli ne rupeaa koukistumaan. Eli mennään laajana taakse ja sitten ranteet koukistuu. Eli toisin sanoen sehän on ihan suoraan chipin jatke. Jos nyt muistellaan, eli chipissä oli paino hiukan vasemmalla, vasen jalkaterä hiukan takana, eli auki, niin sanotusti. Eli näin. Pitsissä on sama ajatus. Stanssi ehkä hiukan leveämpi. Jos chipissä nyt on ehkä yksi maila mahtuu tuonne kantapäiden väliin, se on vähän henkilökohtainen, jokainen voi kokeilla, niin pitsissä voi laittaa vaikka kaksi mailaa tänne kantapään väliin, esimerkiksi kokeilla. Itse tykkään pitää vasenta jalkaterää edelleen hiukan auki. Menen hiukan taaksepäin, että toivottavasti näkyy nyt kamerassa. Ja nyt pallo ei ole ihan niin täällä oikealla jalalla kuin chipissä. Mennään laajana taakse. Ranteet koukistuu. Mailla lähtee putoamaan ja ranteet vapautuu osumaan. Ja itse asiassa näin me päädymmekin suoraan chipin asentoon. Ja se on, loppulyönti on oikeastaan chippi läpi. Toinen vaihtoehto, jos tuntuu, että vartalon kierto on vaikeeta. Laajan taakse, ranteet koukistuu, mailla lähtee putoamaan alas, ranteet vapautuu ja nyt ei vapautetakaan vartaloa, vaan annetaan ranteiden vapautua ja mailla vetää ylös. Eli toisin sanoen ranteet vapautuu. Ja nyt voidaan puhua siis toisin sanoen kaksoisheilurisvingistä. Eli jos muistatte, niin swingihän oli ympyrä, mikä menee meidän vartalon keskipisteen ympäri, mikä on tässä rintakehällä. Eli on ykkönen. Mikä on tässä. Ja sitten on kakkonen, eli vasara. Eli toisin sanoen, kun swingistä puhutaan, niin ykkönen aloittaa, mennään laajana taakse. Kakkonen lataa heiluri. Pieni painonsiirto, mailla lähtee putoamaan. Tulee osumaa ja ranteet vapauttaa kakkosheiluri. Ja liike on erittäin ihan niin kuin keinussakin. Se on molempiin suuntiin yhtä pitkä. Keinu ei pysähdy tähän keskelle salaperäisesti. Sitten lapset lentää eteenpäin, jos tekee semmosia. Eli ihan niin kuin chipissäkin. Taas se johto on tuossa tiellä. Pistetäänkin se ton. Eli chipissäkin se on molempiin suuntiin yhtä pitkä liike. No niin, nyt on taas johto laitettu kuriin. Eli mihinkäs me jäätiin.
Eli swingi on tosiaan keinumainen liike, eli se on yhtä pitkä molempiin suuntiin. Sehän on liikelaki, molempiin suuntiin yhtä vahva liike. Tämmöisellä pajavasaralla tai pienellä lekalla sitä on hyvä kokeilla. Tätä on aika vaikea pysäyttää, se vaatii jo voimaa, että sen saa pysähtymään tähän keskelle. Eli tämä heiluu ihan automaattisesti molempiin suuntiin yhtä pitkälle. Sitä voi kokeilla ihan pelkällä kädelläkin. Jos pudottaa kylkeä, on vartalo edessä. Näin, vieläkin on vartalo edessä. Annetaan se pudota vapaasti. Sekin putoaa molempiin suuntiin yhtä pitkälle. Ja mitä se golf swingissä tarkoittaa, niin chipissä liike on molempiin suuntiin yhtä pitkä. Keinumainen liike. Ja sama myös on pitsissä. Mennään laajana taakse. Ranteet koukistuu. Ja sitten se putoaa läpi. Suunnilleen yhtä pitkälle menee toisellakin puolella. Ja sitä voi jopa harjoitella näin. Juuri ja juuri mahtuu näin kotioloissakin. Toivotaan, ettei taas tule vaurioita taas kerran. Keinumainen liike molempiin suuntiin. Eli se oli se kaksoisheiluri. Laajana taakse. Ranteet latautuu. Lähtee putoamaan ja vapautuu molempiin suuntiin. Mutta ei siitä tällä kertaa sen enempää ja ensi kerralla voitaisiin sitten katsoa vähän tarkemmin joko ulkona täällä tai sisällä ihan täyttä swingiä. Ja sehän nyt pikaisesti voin tässä, se on periaatteessa ihan sama liike kuin pitchissäkin, mutta se on vaan huomattavasti laajempana. Eli stanssi on jo leveämpi. Viedään laajana taakse. Liikelaajuus on huomattavasti pidempi. Viedään taakse. Paino siirtyy. Putoo alas. Ranteet vapautuu. Maila vetää ylös. Mutta siitä ensi kerralla sitten lisää.